vakiintuneesti Harri. Juoksijat saa liikkeelle. Hyvä Saini! Varmaa tekoa, mutta ulkoradalta siirry hihaa. Marina Liukkonen. Pieni taulu muihin tyttöihin ottaa. Siiri aikoo ensimmäisen. Marianne ihan samassa rytmissä. Sisäradalla Souja, Saimi ja Helmi menevät. Yhdessä rytmissä nyt Helmillä lähtee hitusen vauhti kiristämään. Siiri aikoo ensin, Marianne sitten. Helmi, Saimi ja Souja. Näin loppusuora aukeaa kaikille. Kaksi aitaa vielä. Ja Siirillä todella hyvä juoksu. Nyt kaikki peliin. Ehjä suoritus. Todella hyvä lensäädäntö näille. Helmi toinen, Marjan kolmas, Saimi neljäs ja Soulun myös